Työkykyjohtaminen kuuluu kaikille, niin kaupungin johdolle, päälliköille, esimiehille kuin myös henkilöstölle. Kun työpäivät ovat mielekkäitä, ne ovat myös tehokkaita. Työkykyjohtamisella on merkitystä, sillä se vaikuttaa arkeemme ja turvaa sujuvat palvelut. Työkykyjohtamisen edut ovat kiistattomat. Kun työkykyyn kiinnitetään huomiota ja sitä johdetaan päivittäin, sen taloudelliset vaikutukset ovat merkittäviä. Silloin sairauspoissaolot ja varaiseläkemaksut pienenevät ja ennenaikaiset eläköitymiset vähenevät. Johto, henkilöstöhallinto ja esimiehet voivat yhteistyössä työterveyshuollon ja työsuojelun kanssa katkaista pitkittyviin poissaoloihin johtavat kierteet, jotka aiheutuvat huonosta työkykyjohtamisesta. Avoimesti keskustellen epäkohdat tulevat esille, ja niihin voidaan puuttua ajoissa. Näin ennaltaehkäistään pitkiä poissaoloja ja ennenaikaista eläköitymistä. Kun työkykyjohtamiseen ei kiinnitetä huomiota, sen vaikutukset ovat ikäviä. Siitä koituu organisaatiolle huomattavia kustannuksia, jonka rahoittavat viime kädessä työnantajat ja työntekijät. Tilanne on myös työntekijälle traaginen, jos hän sairastuessaan joutuu pysyvästi pois työelämästä. Yksikin tällainen tapaus on liikaa, koska sen korjaamiseksi on olemassa työvälineet ja toimintamallit. Tarvitaan rohkeutta ja taitoa tarttua toimeen. Jokaisella meistä on velvollisuus puuttua ongelmiin ja edistää hyvän vuorovaikutuksen rakentumista eri toimijoiden välillä. Sillä näin luodaan pohja kestäville työurille. Millaista toimintakulttuuria sinä rakennat?